Kimmo, Mika ja Marko, te olette kaikki nuoruudesta asti harrastaneet moottoripyöräilyä. Mikä tämän teidän harrastuksenne suola oikein on? Mikä on saanut teidät kaikki nämä vuodet harrastamaan? No tässä tietysti hyvät kaverit ja sitten toi moottorin pärinä yhdistettynä niin luo sellaisen mukavan tunnelman. Vapauden tunne tuo tien päällä pystyy olemaan ihan omien ajatusten kanssa vaan tien päällä. Tämä on kaiken kaikkiaan vaan niin kivaa. Kato vaikka keli. Näköislehti.